pelkuri Tammikilpi on punninnut henkesi arvon ja havainnut sen arvottomaksi. Ei. Valehtelet. Mitä hän lupasi sinulle? Osuuden aarteesta? Niin kuin hänellä olisi oikeus siihen. En luovu kolikostakaan, en palastakaan. Hampaani ovat miekkoja, kynteni keihäitä, siipeni hirmumyrsky. Se on siis totta. Mustanuoli osui maaliinsa. Mitä sanoit? Sanoin vain, että maineesi tunnetaan, oi Smaug, tyranninen. Vertaistasi ei ole maan päällä. Melkein houkuttaa antaa sinun viedä sen. Vain nähdäkseni Tammikilven kärsivän. Nähdäkseni sen tuhoavan hänet. Nähdä sen turmelevan hänen sydäminsä ja ajavan hänet hulluuteen. Mutta enpä taida. Pieni pelimme päättyy tähän. Kerrohan varas, miten haluat kuolla.